No niin, meikäläinen on täällä ilmassa ja nyt on semmonen homma, että meillä on tässä tämmönen iltalento selostuksen kerää ja missäs minä nyt oon lentämässä, niin katsotaanpas kohta, näettekö te, pystyttekö te minut löytämään, että missä minä olen, missä on pottu. Siitä lähestyttään tämmöstä omaa kotitaloa aluetta. Näkyykö siellä talon katolla joku? Näkyyköhän siellä talon katolla joku? Siellä taittaa talon katolla joku näkyy. Otettapa vähän. Lasketaan korkeutta alemmas ja tullaan kahtomaan. Näkyykö siellä tuttuja miehiä? Siellä näkyy tuttuja miehiä. Hyvää päivää. Olen kapteeni Pottukoira. Olette saapuneet iltalennolle ja vähän pikkusen on kertynyt tänne jo havunneulasta katolle, mutta ei ole kovin pahasti vielä, että ei tässä hätiä mitiä. Nostamme korkeutta. Katsomme samalla kameralla sieltä, että miltä se näette, kun nostetaan korkeutta. Kolonko tää 5 metriä? Ei ole vielä edes korkeilla. 40 metriä. Kohta olla 50. Nyt tuli tuulivaroitus, sillä tuulua jonkun verran tulee ylempänä. Semmosessa 60 metrissä ollaan nyt. Kuudessa kymmenessä metrissä kuule huristellaan. Otetaan tämmöstä vieviä ensin. Vieviä, että se näyttää suoraan alaspäin. Sillä mukavasti näkyy kaikki maasta tuolla. Tämä on minusta, minä tykkään tästä kulmasta, kun se näet suoraan alaspäin kuvaa. Tuosta otetaan tuommoista. Otetaan vähän hallitusti aina kiänte, että ei tule kovin jyrkkiä käännöksiä, niin semmoista niin sanottua smoothia käännöstä, kun käännetään, niin pysyy semmoisessa hallinnassa homma. Kohta tullaan, siinä on niin, ollaankin kohta sairaalan kohdalla. Siinä on sairaalan parkkipaikka, näkyy pikkusen voi ja kamerata nyt. Suoristo, siinä tullaan. Siinä se palaakkeen rakennus, niin siinä on sairaala-aluetta. Sitten se keltainen rakennus siinä, se on sairaalata. Siinä näemme Kiuruveden sairaalata. Tuonne tähän joutuu, jos koronaan sairastuu, mutta toivottavasti, että ei sairastuta. Tehdään siinä semmoista kiennystä, kun oikeastaan vähän kamerata, niin nähdään vähän tuonne kaavemmas. Siitä vähän katsotaan ympäriinsä, että miltä nää tästä. Siellä on muuten apsi, näkyy siellä kaavempana. Siellä.
Siellä on sitten se Kiurujoki. Joki on siellä ja jatkuu se joki, mennään tuolta ympäri ja sitten se mennään järve. Tuollakin päin minä olen lennellyt jonkun verran joissa pidissä. Tuolla näkyy tuo punainen rakennus, niin siinä on jäähalli ja urheilukentät on siellä ja näin poispäin. Lennettää siitä urheilukentän kautta. Tai tuosta jäähallin kautta. Siinä on tuo jäähalli, tuo punainen rakennus. Sitten uimahalli on tuolla takana, tuo punainen rakennus. Sitten tullaan tuosta tuohon omakotitalon alueelle. Siellä on meikäläinen katolla. Meikäläinen on siellä katolla. Siinä on kerrostaloja. Mukavan näköisiä kerrostaloja siinä ja sieltä pyöräytettä ympäri. Pikku kierros. Meikäläinen pitää aina sillä, että minä niään tuon koko ajan tuon kopteri, että nämä on semmoisen 100 metrin pian, 105 metriä. Kotipisteestä nyt. Oikein mukavan näköistä aluetta. Mukava se on tiellä kuule lennellä ja katella yläilmosta meininkiä. Käännetään tuosta vähän jyrkemmin nytte. Jyrkkä käännös kotia kohti. Vähän nostetaan samalla korkeutta. Se 80 metrissä ollaan nyt. Siinä ollaan 8, nyt ollaan 85. Nyt ollaan 90 metrissä.
Nyt on 102 metriä korkeus. Siellä tuulua jonkun verran, antaa tuulvaroitusta. Laskettaa vähän alemmas. No, nyt ei tuule enää niin kovasti. Joo, 197 metriä on nyt korkeus meillä. Eikö näytäkin ihmiset mukavalta kuule näin korkealta? Eikö se näytäkin kuule... Nyt ollaan siinä oman talon kohdalla. Tai ei mitään. Lopetellaan nyt näihin kuviin ja tunnelmiin.